aika hyvin tulee maavaraa, niin sitä kyllä näillä renkaan. Tuon auton peseminen ja tämä auton peseminen poikkeaa toisistaan jonkun verran. No niin, nyt kävikin hauska homman. Tässä eilen huomasin, niin rupesi sitten laturin merkkivalo, niin palaa sille himmeenä. Eli ilmeisesti lataa aika heikosti. Laturi vaihdettu, koska se vähän reilu vuosi. Vuoden verran avat mulla on tuo laturi. Mutta eipä se auta kuin tutkia. Pitäisi ylihuomenna lähteä jo sinne Norjaan ajamaan, nyt on keskiviikko aamu. Mutta joo, ei se mitään, rupeen tutkimaan, että tää yleismittari etsiä ja katsoa vähän, että mikä on homman nimi. No joo, löi auton käyntiin, niin huomasin, että eihän tossa enää palaakaan toi laturin merkkivalo. Et ihan sytty normaalisti, kun laittoi virrat päälle, sit laittoi auton käyntiin, niin ei palaa enää ollenkaan. Että en tiedä mikä siinä oli. Vähän inhottavia tommoset epävarmuustekijät, kun lähtee ajaa tommosta 1200 kilsa siivua. Mutta joo, mulla tosiaan ei ollutkaan yleismittaria tossa. Mä lähdin nyt tohon motonettiin ostaa oma yleismittari tähän autoon. Se on vähän niinku pakko olla mukana, kun tämmönen vanha vessa, niin sähköt on aina vähän mitä on, että ja oli täristynyt nää tukiradat irti. Oli vähän pienellä virralla vetänyt kiinni, niin oli kaikki. No yksi on itse vielä kiinni, mutta nyt vedetään kunnolla kiinni, niin ei tärisin nuo valot tossa. No niin, ei tarvinnut laturia vaihtaa. Mitattiin aluksi tuosta tuo virta, niin lataas 12,5, mutta sitten kun laturista mittas, niin oli melkein 14. Niin piti vähän tuota johtia tuosta sitten liitoksia laittaa paremmin ja laitoin kaikki nämä uusiksi täältä. Niin nyt se lataa, ei se vieläkään 14 kun lataa, mutta 13,5, melkein 14. Että ei se ihan terässä tuo on, mutta nyt ei ole vaihtoehto, kun ei ollut hyllyssä missään tuommoista uutta, mutta sillä mennään. No niin, piti tehdä pieni muutos tänne. Elikkä porasin uuden reijän tälle ja vaihdoin tämän putken kulmaa. Tuohon tulee se uusi akku, niin se on sen verran iso, niin se tarvii vähän lisää tilaa. Niin se mahtuu sitten siihen vaan. Nyt oikeastaan pitäis vaan heittää kaikki roinat täältä ulos ja katsoa mitä kamaa lähtee mukaan. Selästä mihinkään. Joo, tässä on aika paljon tämmöistä isompaa haukikumia sun muuta, että luulet, että täällä nämä voi olla ihan hyviä kyllä tuolla Norjassakin turskalle sun muulle, että kyllä nämä mukaan lähtee. Punainen bete, ihan törkeä. Se ei ole vaan sen takia hyvä, että sanotaan, vaan se on ihan kyllä täysin oman kokemuksen perusta, että tää on niinku
uskomattoman hyvä. Mä oon yrittänyt niin tarkoituksella käyttää kaikkia muita ja sitten on aina vaihtunut takaisin tähän, niin siinä on jotakin. Mä en tiedä miksi se on niin hyvä, mutta se tuntuu kelpaavalle taimenelle, raudelle ja harjukselle ja ihan kaikille. Aamulla 5 olisi tarkoitus startata ja lähteä ajelemaan. Ajelemaan sitten ja mahdollisesti Kilpisjärvelle. Joo, ei kai siinä. Pitää lähteä vielä siskoa tuohon Pieksämäelle moikkaamaan ja sitten illaksi takaisin tähän näin ja muutama tunti unta ja sitten lähtö pohjoiseen jälleen kerran. Taas uudet seikkailut odottaa. No niin, kello rupeaa 5 olemaan. Seikkailu alkanut. Tänään olisi tarkoitus ajaa ihan kunnon siivu, että Rovaniemen kautta tuonne Kilpisjärvelle. Tulee semmonen reilu 900 kilsaa. Ei ole täysin pakko, mutta mielellään ajaisin kyllä sinne asti. Rovaniemellä käydään piipahtaa Lapin akkumaailmassa. Haetaan vihdoin ja viimein uusi kunnon vapaa-ajan akku. Suuret kiitokset Lapin akkumaailmalle. Lähti kaupalliseen yhteistyöhön, niin saadaan se asia sitten kuntoon. Mutta jännät fiilikset on kyllä taas. Tosi hienoa lähteä. Odotan kyllä todella innolla, että pääsen taas Norjan puolelle. Uudet kuviot ja kaikki. It was all in his eyes. The desire. It was so cold at night. He came by looking for comfort. Too humble to request to be the guest. He doesn't know where to go, where to find his angels. No, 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 you are better off yourself. No, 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 you should find someplace else. Time will catch you now, when the storm comes around. They won't keep their word. Talking by yourself or asking from the God if there's someone who can hear you now. No niin. Kilpisjärvellä ollaan. Monen pikkusen vajaa 1000 kilsaa tuli tälle päivään.
Mutta joo, nyt mun pitää tää akku nyt tähän tälle väliaikais kytkennöillä saa kytkettyä. Et mä saan tänne lämpärin päälle. Nyt pakko. Täällä on yllättävän kylmä tällä Kilpisjärvellä. Pitää saa äkkiä tää lämmitin päälle. Mä oon niinku tää auton järkkäily ihan viimeisin päälle ennen kuin mä lähdin tänne reissuun. Nyt mä oon tullut räjäyttää tän jo moneen kertaan. Tää on ihan paskana. Mutta tosiaan tein tänne vähän lisää tilaa. Akku mahtuu tähän näin. Ainakin jos minun laskelmat pitää paikkansa. Eli nyt on kyllä semmonen akku, mikä näihin tarpeisiin kyllä piisaa erittäin hyvin. Tää on 185 amperinen syväpurkaus AGM-akku. Eli tämä on ihan tämmöiseen hupikäyttöön, vapaa-ajan käyttöön tarkoitettu, että sitä voi syväpurkaa. Toki ei ole suotavaa, että sitä aina syväpuretaan, mutta ei ota niin pahasti itteensä. Tällä toi lämpäri pyörii varmaan monta vuorokautta putkea ja samoin sitten pystyy vähän jääkaappia pitämään. Mä tähän kompuran jääkaappia ajattelin jossain vaiheessa hommata, mutta se sitten myöhemmin. Mutta on saakeli jytky akku. Ihan siis erittäin hyvä. Joo, nykästäpä sen tuon omaan lokeroon. Mä joudun tekemään tähän vähän tämmösen väliaikaiskytkinen sen takia, koska tämä kyseinen akku on AGM-akku. Ja mullahan tässä tämä hupiaikulataus on toteutettu ihan vaan erotusreleillä ja sitten kahdella plussa- ja miinusjohdolla tuolta starttiakulta. Tämmöistä AGM-akkua ei ole hyvä ladata sillä tavalla, niin mä tarvin semmoisen latausboosterin tuonne. Mutta pojat oli kaukaa viisaita, ne lataa sitä valmiiksi mulle täyteen, ja koska tämä on niin saakeli iso akku, niin mä nyt en tähän hätään tarvii mitään ulkopuolista latausta. Mulla on täällä sitten älylaturi, mä saan ladattua sitten ihan töpselistä. Mä tosiaan huomennahan minä olen jo perillä, niin ei ole niin akuutti asia tuo. Pääsit, mä saan tälle iltaan lämmöt tänne hytti. Oikein todistella, että ei ole kali. Voi jukra. Kyllä jotenkin helpottunut olla, kun pääsi Kilpisjärvelle ja auto on toiminut taas oikein hyvin. Ei ole mitään ihmeellistä. Näillä isoilla renkailla niin tää on ihan sikana parempi ajaa. Niin paljon pidemmät välitykset, niin pystyy pitämään matkavauhtia semmoista 8-5 jopa, niin se on oikein hyvä. Mennään tämmönen pieni jännityksen paikalle tosiaan, kun olin muutama päivä sitten laittanut tuohon Lapin akkumaailmalle viesti, että olen tosiaan sinne Norjaan lähössä, niin voisin Rovaniemen kautta sitten koukata. Eli voisin sitten hakea tuon akun suoraan heiltä, niin ei tarvi lähettää mihinkään. Ja ilmoitin, että lauantaina on sitten ajamassa. Ja siinä kävi semmonen pieni sekaannus, että sain sieltä suoraan numeron mihin soittaa. Ja rupesin 8:00 jo soittelemaan, että tosiaan mihin aikaan about siellä, ja en saanut kiinni sitten sieltä ketään, ja tosiaan puljo on lauantaina kiinni ja ei millään ei kukaan vastaa puhelimeen. Soitin koko ajan sinne ja siinä kato semmonen pieni juoni, että mä olin sen paskan hupia kuljettanut kotiin ja silleen vaan kerta kaikkiaan tee enää mitään. Ja mulla on kuitenkin tarkoitus ottaa se Kilpisjärvellä yötä. Täällä on oikeesti aika kylmä. Niin mulla oli semmonen pieni paniikki siinä, että kun siellä ei vastaa kukaan, että saanko mä sitä akkua ylipäätään. Koska jos mä en oo saanut sitä akkua nyt lauantaina, niin mä olisin tullut mennä sitten motentti ostaa jonkun paskaa tai jotain muuta. Joka tapauksessa mulla oli pakko joku akku saada tähän sitten, että pystyn lämmintä pyörittämään. No ei saakeli ei vastaa vieläkään, ja rupesin olemaan jo tunnin päässä sitten tosta Rovaniemestä, niin nyt rupesin katsoa Facebookia tälleen, että löytyisiköhän sieltä samaniminen kaveri. No löyty,
laitoin sitä kautta viestiä, sit vastas heti nohevasti, että no hei, perhana, että käynyt virhe, että ei meni päivät vaan sekaisin, ei muista, että se on lauantai. No, ei siinä sitten pientä selvittelyä, niin sieltä tuli sitten herra vajaan tunnin ajomatkan päästä, niin antamaan mulle akuja ja siinä juteltiin mukavia ja sen sellaista. Ja sain sitten akun sieltä ja palvelu oli erinomaista. Se, että käy joku tommonen sekaannus, niin se on niin kuin erittäin inhimillistä. Mutta se, että miten sä hoidat sen, tai siinä on niin kuin mahdollisuus niin antaa hyvää asiakaspalvelua. Koska kyllähän itsekin on tehnyt kymmenisen vuotta asiakaspalvelutyötä, niin voin sanoa, että kyllä sattuu kaiken maailman unouksia ja kömmähyksiä kyllä ihan väistämättä. Niin en semmoisesta säikää, mutta erittäin hienosti hoiti. Sovitussa pysyttiin kuitenkin ja akku on tuolla perseen alla ja autossa on lämmintä ja minä voin hyvin. Jatkamme tästä. No niin, huomenta. Se menikin tuo ilta vähän eri tavalla, mitä olin suunnitellut. Eli satuttiin samaan aikaan tähän Kilpisjärvelle tuo Levin työporukan kanssa, niin ne oli tänne ajanut kelkoilla ja niillä oli mökki tuossa noin, niin menin siihen sitten iltaan viettämään ja sohvaltahan mä sitten heräsin. Niin se oli oli sitten semmonen ilta tämä näin, että ei tullut autossa nukuttua, mutta. Ei siinä, nyt lähdetään kuule Norjan puolelle. Tästä on vielä, olikohan se 250 kilsaa tuonne itse kohteeseen ja vähän, se on melkoista mutkapätkää vissiin, mutta olisiko se 4 tunnin ajo taitaa olla, voi olla vähän ylikin. Mutta ei siinä, hyvin leväinenä, niin jatkamme matkaa. The wagons never turn, and the three passengers wonder where they go. Will it take them home? One of them was tired, the others had their life, but the driver never cared. For him it's all the same. Different truths, protagonist whom they choose. They've never met before, yet they still create a bond. As the driver speeding up, now he's almost done his job.